Innokylän toimintamallin kuvaaminen ja usein kysytyt kysymykset on nyt aiheena ja käydään erityisesti nyt sitten RRP-kehittämisen näkökulmasta niitä läpi. Innokylän verkkopalvelua hyödynnetään koko Suomen kestävän kasvun ohjelmassa kehittämistyössä ja täältä löytyy linkki tähän ohjelman kokonaisuuteen, mistä löytyy sitten kaikkien hyvinvointialueiden omat kokonaisuudet ja niiden kautta sitten kaikki toimintamallit, mitä hyvinvointialueilla on kirjattu. Kehittämisen prosessit kuvataan tänne Innokylän kehittämisen polulle ja me suositellaan sitä, että aloittakaa se kuvaaminen varhaisessa vaiheessa. Jakakaa rohkeasti keskeneräistä ja se kehittämisen polku ja ylipäätään Innokylä on paikka, missä voidaan avoimesti jakaa tietoa heti siellä alkuvaiheessa. Ja silloin myös muut kehittäjät näkee, että mitä kaikkea Suomessa ollaan kehittämässä nyt tässä RRP:ssä. Ja voitte liittää tähän kehittämisprosessiin liittyviä materiaaleja siihen teidän omaan toimintamalliin ja kannattaa myös hyödyntää visuaalisuutta, koska usein kuva voi sit kertoa enemmän kuin 1000 sanaa. Me suositellaan, että Innokylään rekisteröityisi vähintään 2 henkilöä per toimintamalli, mitä sinne kuvataan. Ja kannattaa olla ylläpitäjiä, jolloin pystyy myös muokkaamaan ja lisäämään sinne sitten henkilöitä. Ja suositellaan myös sitä, että sinne liittyisi niin sanottua vakihenkilökuntaa hanketyöntekijöiden lisäksi, eli silloin sen toimintamallin muokattavuus säilyy, vaikka hankekausi päättyy. Täällä on lyhyesti Innokylän sivulta siitä, että mikä on toimintamalli. Niin nehän on kuvauksia kehitetyistä, käyttöön otetuista, hyväksi havaituista ratkaisuista, joita myös sitten muut voi hyödyntää ja edelleen soveltaa. Hanne kertoo sitten vähän tarkemmin siitä kuvaamisesta, mutta lyhyesti kerrotaan se, että mihin tarkoitukseen se toimintamalli on kehitetty ja kenelle, minkälaisia vaiheita se sisältää ja erityisesti mitä sillä on saavutettu, mitä se uusi prosessi on tuonut muutosta siihen lähtötilanteeseen ja miten se asiakkaiden näkökulmasta parantaa sitä prosessia. Ja toimintamallia voidaan hyödyntää myös sen prosessin markkinointiin ja viestintään, ja mitä enemmän jaatte siitä tietoa, niin sen paremmin se tietysti sitten leviää ja otetaan myös muualla käyttöön. Ja sosiaalinen mediahan on myös hyvä paikka jakaa sitä omaa kehittämistyötä. Erityisen kiinnostavaa siinä, kun toimintamallia kuvaatte, niin on se, että toimiiko se uusi tapa tehdä asioita. Minkälaista muutosta se toimintamalli tuo siihen, mistä on lähdetty liikkeelle. Ja tärkeää siinä kuvaamisessa on osoittaa nimenomaan se perusidea, arviointia siitä, miten se toimintamalli toimii ja mikä siinä on muuttunut ja millä ja miten, millä mittareilla sitä muutosta on mitattu. Täällä on muutama linkki, mistä saa lisätietoja toimintamallin kuvaamiseen. Voitte sieltä käydä sitten katsomassa myös lisätietoja. Meiltä on kysytty paljon sitä, että mistä kaikesta tehdään toimintamalli. Niin hankeoppaan mukaisesti mennään, eli hankkeen kehittämistyön keskeiset tulokset kuvataan toimintamalleiksi Innokylään. Ja se tarkoittaa sitä, että kaikista toimenpiteistä ei tarvitse tehdä toimintamallikuvausta. Eli se määrä ei ole kriteeri. Tavoitteena on saada näkyväksi nimenomaan niitä hyviä uusia toimintamalleja. Ja myös niin, että niitä juurrutetaan osaksi sitä hyvinvointialueen palveluita ja tietysti myös sitten toiveena, että niitä hyviä toimintamalleja voidaan sitten levittää myös muille hyvinvointialueille.
Ja tässä on edelleen siitä, että kuvataan sitä muutosta. Ja se, että siellä olisi näkyvissä myös tosiaan ne asetetut mittarit ja se vertailu siitä mittaritiedosta lähtötilanteesta siihen, miten sitä, kun sitä prosessia on kehitetty ja kun se on niin sanotusti valmis, niin miten ne mittaritiedot muuttuu ja miten ne tuo näkyviin sitä muutosta ja prosessin kehitystä. Ja kaikissa toimintamalleissa ei välttämättä ole vielä sitä arviointitietoa tai pitkäaikaista kokemusta, koska nämä on uusia prosesseja, niin myös sitä toimintamallia voi muokata sen jälkeen, kun se on vaikkapa merkitty jo valmiiksi. Eli se on hyvä, että teidän prosesseissa on pitkäaikaista seurantaa myös sen vakiinnuttamisen jälkeen, ja että myös sitä kuvataan sitten sinne toimintamalliin. No millä tasolla toimintamallikuvaukset toteutetaan? Kirjoitetaan tiivis ja selkeä kuvaus, keskeinen idea ja käyttötarkoitus, ja se, että se on keskitytty siihen sisältöön ja kerrottu selkeästi, mitä muutoksia se ratkaisu on saanut aikaan. Ja niin, että se olisi helppolukuinen ja selkeästi kirjoitettu, että muiden on helppo sitä hyödyntää. Ja ne toimii myös sitten juurruttamisen pohjana. Ja mitä selkeämmin se on kirjoitettu, niin sitä paremmin se helpottaa sitten sen toimintamallin jatkokäyttöä. Täällä on aikataulusta, miten Innokylä tukee yhteiskehittämistä RRP:n aikana. Ja nyt kun mennään tuolla 24 keväässä, niin on erilaisia koulutuksia, eli on näitä RRP-hankkeelle kohdennettuja kehittämisen polkukäyttöön koulutuksia, ja sitten tulee tämän vuoden syksyllä toimintamallit valmiiksi koulutuksia. Ja vähän riippuu siitä, että missä vaiheessa toimintamallit on määritetty olevan valmiita, niin riippuu sitten tietysti myös se niiden kirjoittaminen ja viimeistely. Eli tässä näkyy sitten eri aikataulut, eli siellä on tämän vuoden loppuun mennessä tulee olla valmiina toimintamallit IPS ja työkykyohjelma ja Pilari 4:n investointi 2:n toimintamallit. Ja sitten vuoden 2025 loppuun mennessä Pilari 4:n investoinnit 1, 3 ja 4. Me pyritään siihen, että autetaan teitä toimintamallien kuvaamisessa. Me on julkaistu uusi sivu Innokylässä, missä löytyy materiaalia toimintamallien kuvaamisen tueksi. Eli se on kaikille RRP-kehittäjille tarkoitettu. Siellä on näitä yleisiä ohjeita, mitä tässä on käyty, ja vielä sitten vähän tarkemmalla tasolla, ja sitten investokohtaisia ohjeita. Lisäksi siltä sivulta löytyy usein kysytyt kysymykset, ja molemmat näistä osioista on sellaisia jatkuvasti päivittyviä. Ja nyt sinne ollaan tuohon yleiset ja investointikohtaiset ohjeet settiin, ollaan tekemässä sisältöä siitä, mitä kehittämisen polulla eri kohtiin RRP:ssä voi kuvata, eli apua ja tukea teille siihen kuvaamiseen vielä tarkemmalla tasolla, ja ne on semmoiset, mitä voitte hyödyntää, jos haluatte, mutta siihen ei toki mitenkään velvoiteta. Ja siellä on nyt ensimmäinen osio valmis, että ne loput sitten päivittyy. Mutta tuo sivu kannattaa ottaa talteen ja seurata sitä.
Täällä on sitten taas yksi kysymys, mitä meille on tullut, ja nämä löytyy sieltä usein kysytyistä kysymyksistä sitten myös tuosta äskeiseltä sivulta. Eli jos jatkatte RRP:ssä semmoista kehittämistyötä, mitä on aloitettu aikaisemmin, niin mitä tulee huomioida? Eli tehdään uusi toimintamallikuvaus siitä kehittämistyöstä, mitä RRP:ssä tehdään, vaikka se olisi kuvattu Innokylään jo esimerkiksi edellisessä hankkeessa. Ja tässä uudessa toimintamallissa kannattaa viitata siihen jo aikaisemmin tehtyyn kehittämistyöhön, ja kannattaa kuvata sitä, että mitä siinä aiemman hankekauden aikana on tehty, ja miten te sitä työtä jatkatte ja kehitätte RRP:ssä. Ja täällä on sitten vielä tarkempia ohjeita siitä, että miten se sitten käytännössä kannattaa tehdä. Täällä on myös kohdat, mihin kohtaan kannattaa liittää se aikaisempi toimintamalli linkkinä, jolloin se nousee sitten sen teidän uuden toimintamallin siihen etusivulle. Ja näitä ohjeistuksia löytyy myös siitä ohjediasetistä, mihin äsken viittasin, ja kannattaa sitä kyllä sitten hyödyntää, että saatte sieltä esimerkiksi nuo linkit oikeisiin kohtiin. No mitäs sitten, jos esimerkiksi kahdessa tai useammassa investoinnissa kehitetään yhteistä toimintamallia, niin tehdäänkö kaikista toimintamalleista silloin oma kuvaus? Nyt on sen verran muutettu edellisestä ohjeistuksesta nimeämisohjeita, kun on sitä testattu ja tarkemmin vielä mietitty, niin jos tehdään esimerkiksi kahdessa investoinnissa yhteistyötä niin, että siitä syntyy toimintamalli, yhteinen toimintamalli, niin nimeen voi merkitä ne molemmat investoinnit. Eli tässä on nyt esimerkkinä. Toimintamallin nimen loppuun tulisi sulkuihin RRP P4 I1 I4. Eli silloin sitä kehittämistyötä tehtäisiin yhdessä investointi ykkösessä ja investointi nelosessa. Ja sitten tässä vähän tarkempia ohjeita siitä, että jos esimerkiksi sitten investointi nelosen kehittäminen on pelkkää teknistä tuotteen kehittymistä eikä liity oleellisesti toiseen investointiin, niin sitten se on teidän arviota siitä, että onko siitä tarvetta kuvata oma toimintamalli. Ja sitten toimintamalleissa pitäisi mainita se, että mistä investoinneista se rahoitus on tullut, jos tehdään yhteistä toimintamallia useamman investoinnin kanssa. Ja sitten myös ne toimintamallit kannattaa linkittää toisiinsa, jos tehdään eri toimintamalleja, jotka liittyy useampaan investointiin. Ja täällä on sitten myös siihen ohjeita. Perustietoihin on määritelty RRP:lle nyt kaikkien kirjattavat asiat, ja tämä on semmoinen, mitä mä toivon erityisesti, että käytte kaikista teidän toimintamalleista tarkistamassa. Nyt on tällä hetkellä aika paljon semmoisia toimintamalleja, joita ei ole vielä tämän ohjeen mukaisesti nimetty, ja tämä on tärkeää nimenomaan siksi, että me löydetään helpommin RRP:n kehittämistä ja mitä on missäkin investoinnissa tehty ja niitä sitten ministeriön ja THL kanssa yhdessä tarkastellaan. Ja tässä on ohjeet siihen nimeämiseen, eli siinä toimintamallin nimessä tulee olla teidän prosessin nimi, sitten siinä tulee olla teidän hyvinvointialue ja sitten suluissa RRP ja jos se on pilari nelosen kehittämistä, niin P4 ja sitten mihin investointiin se liittyy, tai sitten vaihtoehtoisesti RRP ja P3, jos sitä tehdään pilari kolmosessa. Ja sitten tärkeää on se, että te olette liittänyt toimintamallinne omaan RRP-kokonaisuuteen, mahdollisesti myös muihin investointikohtaisiin kokonaisuuksiin, ja rahoittajiksi tulee valita
sekä muu EU-rahoitus että sosiaali- ja terveysministeriö. Ja lisäksi täällä on investointikohtaisesti määritetty aihealueet, eli RRP on kaikilla, ja lisäksi jokaisella on oma investointikohtainen aihealue, jotka näkyy tuossa seuraavalla dialla, ja sitten ilmiöistä kaikki valitsevat ainakin kestävän kasvun ja sitten mahdollisesti jonkun muun. Ja myös aihealueisiin niin voi valita maksimissaan 3 aihealuetta, jotka kuvaa sitten hyvin sitä teidän kehittämistyötä. Ja täältä löytyy aihealueet tosiaan sitten investoinneittain, ja sitten näistä on vielä tarkemmat jokaiselle investoinnille oma ohjedia, jotka mä näytän kanssa kohta. Ja sitten tässä on vielä haku siihen, että miten te toimintamalleja sit löydätte, niin hyödyntäkää nimenomaan noita edellisiä perustietoja. Eli varsinkin kun etitte RRP:ssä kehitettävää toimintamallia, niin sitten pystytte tuonne hakukenttään laittamaan niitä määritettyjä perustietoasioita, jolloin sitten sitä kehittämistyötä löytää helpommin. Sitten tässä on pari sivua, mistä löytyy, eli siellä hyvinvointialueiden kehittämistyö Innokylässä koontisivu, ja sitten on investointi ykkösen sujuvat palvelut -valmennuksen koontisivu, mistä löytyy liitetyt toimintamallit välilehdeltä sitten kaikki toimintamallit, joita valmennuksissa on kehitetty. Niin niistä pääsette sitten katsomaan tarkemmin, minkälaista kehittämistyötä RRP:ssä on sinne jo kuvattu. Tässä mä näytän nopeasti vaan esimerkin siitä, eli me on tehty sinne ohjediasettiin kaikille tämmöiset omat taulukot, missä löytyy sitten vielä investointi- ja pilarikohtaisesti nämä perustietojen kirjaamisohjeet. Niin nämä kun käytte läpi omien toimintamallien kohdalta, niin tosi hyvä juttu. Ja täällä on tosiaan investointi ykköselle ja sitten on erikseen investointi ykköselle niille toimintamalleille, jotka liittyy valmennuksiin. Sitten on investointi kakkoselle oma dia ja näistä löytyy tosiaan sitten noi omat aihealueet ja jos on semmoisia kokonaisuuksia, mihin tulee liittää se oma toimintamalli, niin ne on sitten myös tänne kirjattu. Ja sitten on investointi kolmoselle ja sitten investointi neloselle. Ja nämä tosiaan kaikki löytyy sieltä tukea toimintamallien kehittämiseen ja kuvaamiseen sivun ohjediasetistä. Sitten mä nostan vielä muutaman usein kysytyn kysymyksen tähän loppuun, mitkä löytyy jälleen täältä samaiselta sivulta. Ja tosiaan nämäkin sitten päivittyy. Sitä on pohdittu, että onko semmoisia mittareita toimintamalleissa, joilla niitä toiminnan muutoksia arvioidaan, niin se olisi tärkeää, että sellaisia mittareita olisi, joilla voidaan sitä muutosta kuvata. Ja sitten toisaalta taas se arviointi ja vaikutusten ja muutosten osoittaminen voi olla haasteellista tämän lyhyen hankekauden aikana. Mutta tarkoitus on se, että kehitystyön aikana kootaan sitä dataa siitä lähtötilanteesta, kootaan sitä dataa, kun se prosessi etenee, ja sitten myös siellä loppuvaiheessa, ja silloin me saadaan näkyviä sitä uuden prosessin tuottamaa vaikutusta ja muutosta. Ja tosiaan siitä vielä, että se kehittäminen ei tietysti pitäisi päättyä siihen hankeaikaan, varsinkin kun on tavoitteena, että juurrutetaan sinne arjen työhön näitä teidän prosesseja, niin silloin niitä mitattavia tuloksia tulisi saada myös sen hankekauden jälkeen. Ja se on myös oleellista tuoda ne sitten näkyviin siihen toimintamalliin. Ja vielä muistutus siitä, että voi muokata sitten tosiaan vielä senkin jälkeen, kun on merkitty valmiiksi. No sitten meiltä on kysytty, että
mitäs sitten, jos se toimintamalli ei toimikaan? Se on päätetty heittää romukoppaan tai siinä on tullut semmoisia asioita ilmi, että se ei toimi halutulla tavalla, niin toivotaan, että kuitenkaan niitä toimintamalleja ei poistettaisi, vaan tärkeämpää on tuoda myös näkyviin sitä, että miten ne haastekohdat on nähty, kuvatkaa ja kertokaa sitä ja miksi sitä toimintamallia ei ole saatu vietyä sinne toimintaan ja juurrutettua. Ja jos te ette suosittele sitä toimintamallia, niin siitä kannattaa kirjoittaa lyhyt kuvaus kenttään sitten pieni teksti. Ja se, että kannattaa avata muille kehittäjille sitä asiaa, että miksi toimintamalli ei ole sopiva jatkokäyttöön tai millaista lisätyötä siihen tarvittaisiin, että se voitaisiin saada toimintaan. Arviointiosioon voi myös sitten kuvata, että juuri sitä, että mitä olisi vaadittu, että se toimisi paremmin. Ja sitten vielä muistutus siitä, että hyödyntäkää loppuraporttipohjaa apuna toimintamallien kuvaamisessa. Siellä on eri kysymyskohdissa olevia apukysymyksiä, jotka liittyy toimintamallien kuvaamiseen. Eli vaikka ei loppuraporttipohjaa vielä täytettäisi, niistä kannattaa kuitenkin katsoa sillä silmällä, että mitä kysymyksiä siellä on, jolloin voi olla myös niistä apua siinä kohdassa, kun kuvaatte toimintamallia. Ja tässä on muutamia esimerkkejä siitä, että mitä apukysymyksiä sieltä löytyy. Reetta, jos laittaa tuonne, meillä on palautekysely tähän tilaisuuteen liittyen ja siihen toivotaan, että vastaisitte. Ja jos tähän mun settiin tulee kysyttävää, niin voi laittaa viestiä mulle tai sitten Niki Reetalle, niin me vastaillaan sitten teille.